Yksi. Ei täältä kuulu mitään. Kuuluu. Jaa, että miksi me ollaan tänne kokoonnuttu. Tota noin, meillä on kai jotain asiaa kerrankin. Tää on itse asiassa asia, mikä tota suunnittelu alkoi 1977. Mä päätin, että tota vuonna 2017 niin me soitetaan keikka isolle määrälle ihmisiä isossa paikassa Tampereella. Ja silloin mä jo ajattelin, että totta kai se on toi DDR-läinen monumentti, mikä täällä on, eli toi Jatina Stadion. Sen jälkeen kaiken muun bändit on tehnyt Stadionin keikkoja ja muita, mutta me ei siitä huolimatta me pidettiin tästä suunnitelmasta kiinni. Sitten tuli pieniä jotain teknisiä ongelmia, että se ei viime kesänä onnistunut, niin nyt se tapahtuu sitten elokuussa 2018 Tampereen Ratinassa. Oliko se viides päivä? Neljäs päivä 8. Me soitetaan ja tämä on oikeastaan vahvistus siinä kohtaa, kun meillä on nyt tuossa lauantaina tuo Hartwall, että käydään tuo Päämetropolissa. Niin sen jälkeen, kun se oli myyty loppuun, niin ihmiset kyseli kauheasti, että miksei sinne ole enää lippuja. No siksi ei sinne mahdu edettua. Niin, sitten se päätös vahvistui niin ihan täysin, totta kai. Ja 2018 on senkin takia tärkeä, että se on kuitenkin, tämä on meidän kotimaa. Ja 2018 on tärkeä vuosi sekä meille että Suomelle. Ainoa, mikä mua harmittaa, on se, että me ei saatu Ella Erosta lausumaan maamme laulua. Se olisi ollut tosi makea juttu, mutta en tiedä, löytyykö yhtä kovaa staraa. Hoitaa sen tonni. Mutta tämmöinen oli niin kuin oikeastaan tämä ilmoitusluontoinen osio. Mitä sitten Kostello, mitä tuolta konsertilta on lupa odottaa? Onko ilotulitusta ja massiivista visuaalista elementtiä tulossa? Näkyisiköhän ilotulitus elokuun? No elokuun yössä, kyllähän se nyt meidän hämärtää. Täytyy ilotulitus olla. Elikkä, että tuossa on itsekin käynyt katsomassa Bon Jovin ja Brian Adamsin ja Springsteenin Ratinan stadionilla, niin kyllähän siinä kieltämättä tuli mieleen, kun Springsteeni veti Born to Runin, että hei, ollaan mekin tehty toi biisi. Kyllä mekin jonain päivänä voitaisiin tänne. Sekin soittaa mukana. Kyllä näin. Niin, kyllähän se täytyy olla aika suurellista, jos sinne saataisiin vaikka se 30 000 ihmistä, niin ei siellä ihan pienillä kamoilla voi soittaa. No, nyt vedetään Hartanilla kanssa aika pitkä setti. Aika näyttää nyt sitten, mitä kaikkea sinistä keksitään, mutta kyllähän se täytyy olla myös tämmöinen aika kattava kokoelma operan alkuvaiheesta tähän päivään asti. Vain taivas on rajana. Niin, jos se on isoakin sanonut, että komeita ikinä. Kyllä. Niin, se on pohjalaan, niin se pitää painaa. Mitä biisejä kuullaan? Tietysti hittikin varaa, mutta oletteko jo miettinyt, että kaivetaanko naftaliinista jotain harvinaisempaa? No, kuten joskus Mellu oli 5 vuotta pois orkesterista ja se tuli 5 vuoden päästä takaisin ja huomasi, että 2 biisiä oli vaihtunut. Hei, niitä oli 5! Niin, että kyllä se Popeda on aina kunnioittanut kyllä sitä alkuperäistä formaattiansa, mikä aikoinaan lähti tuolta Ikurin autotallista. Jotain sellaista tietysti siinä vanhassa materiaalissa on, koska kokoonpanot on vaihtunut, niin aina kaikki biisit ei jotenkin ei taivu. Taikka siihen ei saa puhallettua sitä sellaista fiilistä, mikä on ollut vuonna 1978-1979 joissakin biiseissä. Mutta esimerkiksi tämmöinen kuin Mauno soittaa stereoon, niin on ilman muuta edelleen settilistassa. Vankilalaulu on sieltä päin, Verrimöykky, suuret setelit. Että kyllä sitä Popedan perusjalkaa soitetaan sieltä edelleen. Sitten jos lähdetään hakemaan, niin kuin jos mainitsit noita, että ihan harvinaisuuksia, niin ne rupeaa olemaan vähän niin vanhoja ne biisit verrattuna meidän yleisöön. Meidän yleisö ei oikein tiedä niitä 40 vuotta vanhoja biisejä. Niin, pitäydytään tutussa settilistassa.
Joo, taikka sitten tehdään uusia. Sekin on mahdollista.